Tämän runon nimi on O Menino do Rio, joen poika. Hän söi paljon mangoja, nousi ja laskeutui kukkuloita, vinkui, sai ripulin, suolinkaisia ja pään särkyä. Hän opetteli kirjaimet, teki kömmähdyksiä ja jopa joitakin todella noloja pieniä virheitä, kunnes saavutti auringon loiston. Tämä runo on tavallaan eroottinen runo, aivan kuten laulaja Caetano Veloson kappale, jolla on sama nimi kuin runolla. Toisin sanoen runolla on sama nimi kuin kappaleella. Se on kunnianosoitus nuoruudelle. Fyysistä kauneutta on olemassa pääasiassa nuoruudessa. 20 ikävuotta ovat kauneimpia. Ei ole olemassa kauniimpaa ikää. Sitä ennen 20 ikävuotta meiltä puuttuu vielä jotain, mitä kauneudessamme pitäisi kehittää. Ja aivan sen jälkeen, kun aika kuluu, kauneus alkaa vähitellen lähteä ja hälvetä väistämättä pois. Halusimmepa me sitä tai emme, sillä se on elämän kulku. Mutta 20 ikäisenä kaikki kukoistaa niille, jotka ovat olleet onnekkaita tullessaan vanhempiensa hyvin hoitamiksi ja ravituiksi, niille, jotka ovat olleet onnekkaita, etteivät ole joutuneet niiden puutteiden murskaamiksi, joita poliittiset järjestelmämme usein pakottavat lapset ja aikuiset kärsimään ja kokemaan puutetta. Monet ihmiset jäävät jumiin 20 ikävuoden tienoille joko siksi, että he murehtivat katoavaa kauneuttaan ja jahtaavat kaikenlaisia kauneudenhoitotuotteita ja plastiikkakirurgiaa, tai siksi, että he kauneuden menetyksen ja vanhuuden lähestymisen epätoivossa yrittävät hakeutua nuorten ihmisten seuraan, hylkäävät vanhat rakkautensa, joiden kanssa olivat onnellisia, etsiäkseen nautintoa ja onnea nuoremmista suhteista. Se ei toimi. Se ei toimi, ystäväni. Vain kaltaiset ymmärtävät kaltaisiaan. Jos käännyt menneisyyteen ja etsit kadonnutta nuoruuttasi muista ihmisistä, jotka ovat vielä nuoria, löydät vain halveksuntaa. Parhaimmillaankin ostat seuraa, mutta se on rahalla ostettua seuraa, jolla ei ole substanssia, jossa on halveksuntaa, jossa on kunnioituksen puutetta, sillä heti kun rahasi loppuvat, tai jopa aiemmin, sinut häädetään pois. Rion pojat, nauttikaa ajastanne, nauttikaa 20 ikävuodestanne, sillä ne menevät pian menojaan, sillä ne katoavat uskomattoman nopeasti. Mutta muita hyviä vaiheita tulee, uskokaa pois, muita hyviä asioita. Kokemus ja harkintakyky ovat myös upeita ominaisuuksia, jotka tuovat rauhaa ikääntyville ihmisille. Elämä ei koostu vain kauneudesta ja nuoruudesta. Hei hei!